Terve, terve, terve taas. Jälleen kerran. Ja Kroviin mennään pelaamaan. Ja tässä jaksossa mä kuvaan teille vähän minun pikseliä. Bunnia. Ja taas. Siis mä en oo ikinä teille kuvannut. Niin nyt kuvataan. Ehdottomasti. Hei. Joo. Tässä on mun uusi maa. Siellä ei ole nyt vielä. Sitten tulee vielä tämmönen hieno, tuollainen, pikkuinen maa. Mikä noi on? Mitä vitsiä? Otetaan ihmeessä. Oi. Toi korjataan. Voisiko näistä tulla enemmän? Voisko? Pyydän. Ja sitten siinä ekassa jaksossa se Orbs 30 vielä oli vitsi. Koska se oli vaan vitsi. Se oli läppä. Se 30 Orbs vielä. 30 vielä Orbs. Se oli vitsi. Sorry, mutta se oli vaan vitsi. Se oli vitsi. En muistanut sanoa, että se oli vitsi. Nyt tiedätte, niin voitte painaa peukkua taas jälleen kerran. Se oli vitsi, mä makasin niin pahasti. Sorry kaikki. Mut eikä se nyt niin paljon haittaa. No niin. Eikä se nyt niin paljon haittaa. Mulla on ihan sairaana wood blokkei. Hei, näitä kanoja. Chick. Mitä? No niin. Laitetaan kanoja. Otetaan tosta noin pois. Hitsi. Okei. Me hakee. Mä hoidan tän jutun pian. Pian hoidan tän jutun. Ottakaa hetki. No niin, nyt ollaan hoidettu se juttu ja voidaan mennä tänne. Tekemään näin. Enemmän gemejä. Tässä mä säästän mun gemejä niin kovasti. Jee, punainen. Ei näistä saa vihreitä. Ei, varmaan sinisen saa. Toivoisin niin. Joo, sinisen saa. No saa. Saa. Saa ihan varma, no niin. Punaisenkin voi saada. No. Ihan hyvin. 2 punaista. Mitä mä tiesin. Jos tulisi vielä se. No ei tullut. No tommoset lähti. Sitten 2 kanaa. No. Otetaan 2 kanaa. Miksi ihmeessä? Täällä voi olla mun lato vaikka. Täällä voi olla vaikka mun lato. Täällä voi olla mun lato.
No niin. Just siis sille. Gemei. Academit. Mä en ole kasvattamaan näitä siidejä. Sairaan. Tulee siitä. Mitä mä tein? Trashatäänpä sitten. 100. Saatiin näitä 5, eli sitten on pahan pakko. Mutta siitä ei. No. Tulkaa ihmeessä tähän maahan, niin ostakaa tämä maa silti niin kun esim. 5 vielä, niin saatte tämän, niin mä voin morrata vielä lisäksi jotain muutakin, esim. 1 tämmöisen siinä tai 2. Mä voin vielä morrata teille, niin tulkaa ostamaan vielä. Mun tarjous, mun entinen tarjous oli hirveä, 8 vielä, mutta 5 vielä riittää tästä maasta. Ja sitten jos te vielä morrette, niin olen kiitollinen ja annan teillekin videoille vähän tykkäyksiä, jos kerrotte sen nimen ja älkää välittää harkkaa jutusta sitten keittiössä on mama. No niin. En oikein tiedä, mistä mä saisin. Vetsetillä saisin vähän. No mennään. Vetsetillä saisin vielä. Buuet. Töits. Toi oli pikseliääni. Fedora. Ui. Set. Mikäs maa toimii paremmin? Se, vetset. Joo. Vetset. Vetset. Tits. Toi ostaa. Ei ostakaan. Vetset. Myyn vetset. Me. Yes, ostaaks mun vetset? Umore. Perna saattaa niinku
meille myyn. Heh. Me. Please. No ei. Mut tämmönen video se olisi tällä kertaa ja muistakaa painaa peukkua tää videoon. Niin kuin mä aina toivoisin. Joo. No, pikkuhiljaa lopetellaan tämä video tähän ja Poinalla käsi oli meikäläinen. Lisätään vielä se pikkuinen 3 kirjainta CH ja sitten yksi numero. Niin, CH8. Se oli tässä. Morjes.